Mä oon kuullut vähän semmoista huhua, että Rollsien on tullut uusia kampanjatuotteita ja niitä kannattaisi käydä testaamassa, joten eiköhän mennä kokeilemaan. Morjesta. Moikka! Mä vähän kahden vailla kumminkin kannattaisi ottaa Miss Minnie vai Uncle Max, kumpaa sä suosittelisit? No toi Miss Minnie on ollut kyllä tosi suosittu ja sitä on kehuttu paljon. Okei, hieno juttu. Mä otan kuitenkin sen Uncle Max. Tehdään näin. Noin, ole hyvä. Kiitoksia. No niin, safkat tuli ja mähän tulin tänne tän Uncle Maxin takia, mutta totta kai hintaan kuuluu ranskalaiset ja dippi. Näitä dippejä oli kyllä aika monta eri vaihtoehtoa, mutta lähdetään nyt testaamaan. Okei, kyllä tää toimii. Nämä Rollsin ranskalaiset on aina rapeita ja tää Pepsi Max on erittäin hyvä valinta näiden kanssa. No niin, sitten siirrytään tähän itse pääjuttuun. Pakko sanoa, että aika reilun kokoinen kaveri. No niin, sitten maistaa. Maut tulee hyvin esiin. Ei ole mikään kuiva hampurilainen. Erittäin hyvä. Jos et ole käynyt vielä testaamassa, niin kannattaa. Täältä lähtee iso suositus tälle.